Suppri oli meikäläiselle tuossa. Metkit, jes. Autopörrää tuossa oli kerran. Jotenkin mä en usko, että se tulee meidän tykään, mutta... Tuleekohan? Se, ei se voi niin tarkkaan tietää, missä me ollaan. Ei me nostakaan. Joo, ei sääny. Hyvä, että ollaan tässä niin ihan selustassa kuitenkin. Mönkiäkin menneet. Täällä on tuota paremmat tetsarit sulle. Joo. No. Tämä inventori on heitellä tavaraa paikasta toisessa. Ahaa, BCML ei tuosta desimetri, noin. Eikä mitään lampia. Kypärää ja karrierliteen. Se ei kannattaa se välttää kanssa. Harmiinko on rynkkää, missä on 100 granaatin heittimää. Vittu, että ne on hyviä nuo 40 mm granaatit. Kivääri asettakaa myöskin. Mutta mulla on tuolla tornissa. Pitäisiköhän itsekin tulla sen, jos laittaisi henkilömiinaa sinne tuota portaisi. Jos joku tulee hakkeemme, niin saa räjähtää. Mä otan bouncing mainin tuosta. Olisiko tuota... No tuossa on AT-mina, se voisi tielle laittaa. Ei mulla mahu, otanpa sinä tuo panssarimina tuosta. Ei mahu mullekaan. Joo. Ootat, mä koitan vähän järjestän tätä systeemiä. Mulla on tuo medkitti, niin ei varmaan mahu. Joo. Mä tuota... Mahtuu AT-main. Kummalta M6 slämiin vai? Se AT-maini varmaan on parempi, että se auto kun ajaa siihen osaat. Tai Group Channel, että aseen laatikaa. Taas menee tielle joku. Mulla on joku useampi auto mennä. Niin jo. Tuota noin. Kolmas on. Juu. Nyt mennään ampuu signolla vaan. Sama asia. Tuo auto pitäis melkein jättää tätä pois, katsotaan, niin paljastaa nuo laatikot. Katsotaan tapahtuu. Mä ammun tuohon jälkimmäiseen. Oota. Ammu kyllä keskimmäisen vaan mihin? En ammu mihinkään, nyt kun ammuit jo. Ajaa, mä ammun keulimmaiseen. Mä aina tarra jäätelen. Niin kun se on se lukittava, siksi joo, sen takia mä en tykännyt käyttää tätä. Mietinkin, että miksi et ammu. Kuoliko ne kaikki? Vähän granaattiakin tonne. Voi pojat, kun olisit arvannut mikä tulleni. On komian näköinen muuten. Auto tulee sitä samasta suunnasta. Joo, mä kertaan sinun valaan. Jalaa kautu. Koska niitten kaveri kuule myöhässä tullut. Jep. Joku juoksee, täällä on kaksi äijää. Meikä enää. Tapoi vissiin molemmat, joo. Heitin granaatin kyllä. Tuolla on vielä kolmas. Neli. Okei. Okay. Missä kohin? Tuolla. Ai et, millä vituulla näin? Joku koneet. Se oli joku ihan kunnon tiimi. Oho. Ai tappo! Eikö täällä ei oo enää kuin AA-missili vaan?
Mä ajan taas alamutin ammuksen. Joo, otan alamutin tosta. Yhden pystyn antamaan tota. Mulle jää kaksi. Niin, no sulla on kaksi sitten kanssa. Ei, tuota ei ole ladattu. Nehän on yleensä aina täysiä putkia. Nyt ei ole. Aja, okei, mielenkiintoista. Mä oon tuossa MK on tosta vaikka. Eli et halua sitä ottaa aina. Mulle ei oo aseita oikein. Aja, no saat sä tähän sun MK:sta. Niin näin se 3-8 otit silloin täältä aikaa. Joo. Okei. Okay. Otat tuo KK nyt tota. Näin. Jätä mulle ne Verminin lippaat siihen vaikka. Joo. Ja saattaa kohta lähteä pois. Se vaanunilta pitää ainakin saa pois pelistä. Kerrotaanko sitä oikean kautta vai? Tehdään vaan. Ne lähti vissiin pois. Kräskään ne kuolleet kyytiä lähtivät. Täällä on pelaaja sillä autolla. Näkyy. Me luuttiin omias. Pitäisikö ampua? Ja vaanti. Auto tuli. Se vaunu. Oota, joku tulee. Joo, vaunu tulee, pitää ottaa se, että päästään tuohon. Mä näen se, se on APC. Mä voisin mäsäyttää sen tästä varmaan. Ota vielä. Tää ottaa semmonen varma laukaus. Jep. Se tulee varmasti niitä autojen viereen, kato kohta. On hyvästi pelaajia. Näkikö ne jonkun? Ei. Jäi tuonne mäen taakse. Niin teki. Nyt kun se heiti ase. Joukki väärin. Granaatin heiti. Näkö tuon tien yli vai oliko tuossa tien varrella jotain? Tie, joo, ne kattelee sen tielin. Ne on siinä auton tykönä, mihin räjäyteltiin. Niin sillä on kaksi ainakin näkyy. Kolme. Kävi luutti omat tavarat takaisin. Tuo. Pitäisikö jolottaa sen tien yli tosiaan ampua se auto? Nyt lähti pois sitä. On siellä vielä yksillä autolla. Auton okay. Takana. Mä en näe sinne autoa. Joo, mä näen tästä auton taakse. Yksi luuttii vielä kamoja se. Lähti ajaa se auto. Mä laittoi toimintakuntoon ne auto. Tekis mitään pois singoleja noihin autoihin. Mä avaan mun se yhden auton rikki. Älä vielä, mä okay. Koukkaan tuonne harjanteet päälle. Mä koitan pois se APC. Se APC näkyy. Ei ollutkaan se auto. Tuo on tuo IT. Joku sniperkin joksee tie yli tossa. Vittu kun se tulis vaunu tänne. Mä pääsin ihan justiinsa ampumaan. Sano jos saat tuhottua sen, niin mä alan puolta muita. Joo, tuolla auto tiellä. Nyt on asemissa. Lähteekö? Mä otan kato. Lähtee nyt. Hyvä. Saatko jotta? En saa, mutta... Se vaunu tulee vissiin sun tykös. Vaikka se on sun vieressä, niin mä aion ampua siihen vaunuun sitten. Ammu nyt se tuli. Joo, mä en näe puita. Puita ees. Kohta lakaa niin. No nyt näkyy ehkä... Osuma. Jotakin kuoli ainakin. Sait. Se vielä liikkuu se vaunu. Se ei räjähtynyt kokonaan. Pelaaja tulee sun tykö. Etelä Verminillä sammittaa. Näköjään se kuoli sekin. Löysivät sinut. Mistä? No sieltä autojen tykyä ampuu. Mä lähden vettään. Joo, mä kyllärin tässä asemassa. Joo. On vielä hengissä hetki. Tulee vaan.
se on tämmönen kuorma-auto. Joo. Se on se armored convoy, joo. Kyllä. Ne on ruumistolla kiviajalla. Heitikkonaan se lähti liikkuun se rekka. Joo, sit vuorot. Joo, mä ampuin sitä kuskia tuossa. Ampuin naamaasta. Potti. Se oli vänkäri vasta. Sitä ei parannut päästä karkuun. Se yrittää päästä pois. Tummulu. Pääseekö? Säähtyväs! Sää tippuit! Jos sä saat sen panssariauton vielä pois siitä, niin sitten sä saat pelastettua meidän yhden. Tai itseasiassa saat sä nytkin jo koukkaat sitä. Mä että pystytkö nää syntyyn tuota? No pystyn. Pyssäätin sen vaan niiltä voin miehistä. Siellä on vielä se panssariauto. Ai niin, okei, okay. Lähesti se, justi se. Jos mä ampun sitä renkaat lisää. Sydykee ukoppihan. Pystyin syntymäntä. No minä pystyn, klikkasit jo vissiin. Joo. Hyvä. Mä menen nyt uhittelee sitä. Varosta auto. Tuossa parkissa. Mä saan varmaan ukoa tulos, katsotaan. Nyt löysi tämän oman raatoni, että saa hyvä ass. Joo. Jofiuri tuosta. On se vieläkin se aato tuossa. Mä heittelen kohta sinne kraattiin. Joo. Kyllä ne varmaan yhden naatin eläkeen tulee ulos. Onko sulla hyvä tähtä? Mikä se oli se? Voitan nyt ehkä katsoa. Tai ihan mossitähtä. Niin hyvä. No joo. Pöysin medikitin otin tosta. Vittu tämäkin ruumissa on heittänyt granaattisen. Voisin tosta kaupasta ostaa tietenkin. Nyt heitin granaatti. Joo. Toinen. Hei, ihan keskelle. Vähän viereen. Ase kääntyy. Tähtää nyt tänne päin. Joo. Kääntää sinne. Niin jää. Kiusaasti. Taas tähtää tänne päin. Taas se. Mä kokeilen tota. Kun se kattoo sinun, niin mä yritän täysiä holstereja juoksen sen vieri. Ja lampun renkaat. Joo, nyt se tähtää tänne päin. Joo. Nyt mä holsteraan ja... Kääntää. Oho. Ammuppa sitä pikkusen. Sillä tai ammu kohti, että se... Joo, ei käytänä vielä. Vittukö se on niinku kahden vaihdot? Ampuuko se joku toinen? Ei, en sekään tuossa. Okei, hyvä, mä juoksen. Ei. Mä juoksen. Joo, ei mitään, me piiloon. Mä oon tässä. Joo. Tuota, kiitos. Nyt se on vähän paha, kun mä sitten... Hyvä inventori. Heti kun saat sen renkaat pois sitä. Niin, ne hyppää ne ukot ulos. Juu. Nyt, renkaat on rikki. Hyppäs ulos. Se on ohi. Hyvä. Korjaan tänne. Nää meni hyvin. Onko kerennyt maatumaan? Joo. Tuossa Little Burnen. Alamutti pitäis olla tuossa. Mä käyn kattoo tuo. Joo, se vielä. Ei oo, joku on vienyt se. Saan arvon tätä kuitenkin. Niin just. Kyllä hyvä, kun tuota
Näkyy se vielä kartalla se haittaa. Stop! Tuolla näkyy tuota, joo. Se on se sama porukka, sillä tuota niin... Nyt se tuhottiin niiltä se AP, se näkyy tuolla kaukana. Joo. Sillä on 5 panssaroitua autoa ajaa siinä menemään. Joo, ota stop! Jäppä siihen tuota... Kilometrin matkaa, mä lampun tää yhtä. Tarkkaan pyörä. Menee niin rinnettä ylös. Aa. Aataan. Joo. Mä lampuun sitä autua nyt tuota. Jalakautu. Niin teki. Menee toiselle autolle. Näkö nää robinat tuossa rinteellä? Niin pitkä tuo lentomatka tuolla ammuksella. Ammuks tää oikean puolesta autoa se? Siihen juoksi. Joo, mä ammuin tässä. Joo. Mä lampuun sitä tuulilla. Hyvin pärskyyn. Lattaa uuden kannu. Jos se jää tuohon kohtaan, niin kuolee. Siellä on tuossa vasemmalla puolella auto. Mä näen välillä se tuosta. Ei sen pysty osumaan. Siellä rinteessä vähän yläoikealle juoksee oikein. Niin joo, mä näenkin sen tuota. Kun ne liikkuu pohja. Katsotaanpa 1100 tuohon. Sitä on hyvä tarkka. Tuolla rinteessä ylhäällä keskelläkin näkyy joku. Tämä on vähän sarjaa siihen. Jouksee alaspäin. Vasemmalle. Mennään sille. Joo, mä näen tuon yhden. Joo, kyllä. Mäkin sen. Jaha, lähti ajelle. Jaha. Kyllä se on yks se APC. Jaha, se on ruumiita tuolla luuttimassa. Joo, mä näen sen. Vittu, kun se liikkuu. Pippuroi se alue. Loppuu ammuksikin kohta. Oi raketti! Oi jos tulee! Hyppää ulos!